No niin, voisitko kertoa lyhyesti tästä yrityksestä, missä ollaan tänään, ja sitten omasta roolistasi täällä Hämeenmaassa? Joo, eli nyt istutaan täällä Osuuskauppa Hämeenmaan konttorilla ja Osuuskauppa Hämeenmaa toimii 21 kunnan alueella, Päijät-Hämeen ja Kanta-Hämeen alueella. Minä edustan majoitus- ja ravitsemustoimialaa. Minkälaisia kokemuksia teillä on maahanmuuttajataustaisista työharjoittelijoista ja työntekijöistä täällä Hämeenmaalla? Hyviä kokemuksia. On hyvin erilaisista taustoista on kyllä niin kuin harjoittelijoissa ja työsuhteissa, mutta toki kaivattaisiin enemmän niitä myös työntekijäpuolelle ja harjoittelijapuolelle ja ihan opiskelijoinakin. No nyt sitten meidän maahanmuuttajataustaiset opiskelijat varmaan haluaisi tietää, että millaisia odotuksia teillä on. Se positiivinen asenne on se ihan ehdoton, eli se, että oma tahtotila tehdä sitä työtä ja tulla siihen työyhteisöön harjoittelemaan sitä työtä. Miten te olette näitä suomalaisia työelämän arvoja tuonut esiin siinä perehdytystilanteessa esimerkiksi? No kyllähän se rehtireipas luotettavuus on se ihan ensimmäinen arvo, eli se, että kun tehdään niitä töitä ja se läpinäkyvä toiminta siellä yksikössä, eli täytyy niin kuin olla sitten yrityksen arvojen mukaisesti ja sitten ihan lainsäädännön mukaisesti, eli jos puhutaan vaikka elintarvikelainsäädännöstä. No sitten olen huomannut sillä tavalla, että kun syntyy joskus työpaikalla väärinkäsityksiä, jopa konflikteja, niin onko teillä ollut tämmöisiä väärinkäsityksiä ja jos, niin miten niitä on sitten selvitelty? No sehän nyt on ihan selvää, että kun isoja työryhmiä on ja eri taustaisissa olevia ihmisiä on, niin aina väärinkäsityksiä silloin tällöin tulee, mutta ei oikeastaan ole ollut yhtään semmoista, että mitä ei oltaisi pystytty keskustelemalla niin kuin selvittää. No sitten tämä on aina haaste, kun tulee toisesta kulttuurista ja varsinkin ne ensimmäiset harjoittelukerrat, kun tulee toisesta kulttuurista ihminen työyhteisöön, mutta se asettaa myös sille työyhteisölle vähän erilaisia haasteita, kun tulee tämmöinen erilainen harjoittelija. Niin miten te olette näistä tilanteista selvinnyt ja onko siitä keskusteltu esimerkiksi teidän henkilöstön kanssa? Joo, meillähän kaikki harjoittelijat, jotka meille tulee yksikköön, niin mehän niin sanotusti aukastaa tämä harjoittelija meidän olemassa oleville työntekijöille. Eli kerrotaan meidän palavereissa, eli minkälaisia ja minkälaisista taustoista harjoittelijat tulee ja mikä heillä on niin kuin harjoittelun tarkoitus. No niin, sitten näistä onnistumisen kokemuksista, että tuleeko mieleen semmoista erityistä jotakin onnistumisen kokemusta, jolloin kaikki on mennyt oikein hyvin ja te olette olleet tyytyväisiä? No ehkä parhaat onnistumiset on ollut siitä, että niin nämä harjoittelijat, jotka meille on tullut, niin me ollaan niin kuin pystytty työllistämään. Mutta ihan jos ajatellaan tällaisia ihan konkreettisia tekemisiä siellä meidän yksiköissä, niin heistä on meille valtava hyöty ja apu siinä mielessä, että kun meillä on monikulttuurista myös asiakaskuntaa, että he pääsevät kohtaamaan niitä niin sanotusti oman niin kuin olevia asiakkaita, että he pääsevät jopa kommunikoimaan heidän kanssaan sillä kielellä, mihin meidän työntekijät varsinaisesti ei pysty. No sitten ihan semmoinen rekrytointitilanne, että silloin kun te otatte työhön maahanmuuttajataustaisen henkilön, niin onko teillä jotain erilaisia menetelmiä tai toimittiko te jotenkin eri tavalla kuin jos kyseessä olisi kantasuomalainen työnhakija? No ei tietysti, ei millään lailla niin kuin ole mitään erityistä niin kuin toimintatapaa siihen. Toki me jutellaan kaikkien työntekijöiden kanssa, jotka meille hakeutuu ja selvitellään vähän heidän motivaatiota tehdä sitä työtä. Ja toki sitten käydään nämä kielelliset asiat, eli pärjää siinä meidän asiakaspalvelutilanteessa sillä lailla, että pystyy sen niin kuin ymmärtämään sen asiakkaan tarpeen. Okei, no kiitoksia oikein paljon tästä haastattelusta ja mukava kun päästiin tänne käymään täällä teillä ja saatiin vähän viestiä tuonne meidän maahanmuuttajaopiskelijoille näistä asioista. Ei mitään, kiitos. Kiitos teille ja toivottavasti me saataisiin nähdä heitä runsaammin meillä harjoittelijoina ja jopa työntekijöinäkin.